Moro moro! Taas tulee kuule hyvää vinkkiä autotallin viritteille ja kotitarvekorjaajille. Eli tässähän kuule kävi sillä lailla, että joulun pyhinä niin tää lopetti toimimasta ja tää alkoi suhisemaan tuolla sisällä ja pullo ei täyty. Mutta ruvetaanpa kattoo, onko siellä se vikana mitä mä epäilen. Minä tässä purkasen tämän näin. No niin, tiedättekö mitä? Täältähän kuule löytyy syy. Kattokaa, täältä on mennyt kuule tämmönen mutteririkki. Mut hei, tähän voidaan kuule korjata. Korjataan. Tehdäänpä näin. No niin, kattokaapa. Nyt on kuule kikkareita. Minä tein muutaman noita varalle ja noita molempia päitä, kun tää pää, joka meni rikki, niin tämähän on vähän kapiampi. Ja tuolla toisessa päässä on sitten semmonen paksumpi. Mut nyt niitä on. Mut asennetaanpa tämä. Ja valmis. Kasataanko loppuun tämä? Ei muuta kuin lähdetään sisälle testaamaan. Okei, mennään sisälle testaamaan. No niin, myydäänpä tämä kuule vielä kassaan. Patruuna. Noin, ja tämä. Se oli siinä. Sitten täältä tulee. Jes. Testataan. Noin ja tää toimii. Aivan mahtavaa. Noin. Ja nyt se toimii. Ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!